Kiitos. Reppu, jäänä leptu. Arvoisa puhemies, kuluttajasuojadirektiivin uudistus on ollut pitkä ja hajanainen prosessi. Komission alkuperäinen ajatus täysimittaisesta harmonisoinnista uhkasi heikentää etenkin pohjoismaalaisten kuluttajien kuluttajasuojan tasoa. Tämä olisi ollut vastoin Euroopan unionin toiminnasta tehtyä sopimusta. Sopimuksen kuluttajalainsäädännön tulee perustua mahdollisimman korkeaan kuluttajasuojatasoon. Tämän tähden pitää aina muistaa, että markkinat ovat kuluttajia varten, eikä niin, että kuluttajat ovat markkinoita varten. Kuluttajia ja pienyrittäjiä koskevan lainsäädännön on oltava aina mahdollisimman selkeää ja helposti ymmärrettävää. Täsmällisesti ja huolellisesti valmistettu lainsäädäntö on kaikkien osapuolten etu. Sen tähden on hyvä, että direktiivi palautetaan jälkikäsittelyyn valiokunnassa, kuten parlamentti tänään päätti. Kiitoksia. Unionin sisämarkkinoita on tähän saakka kehitetty erityisesti suurten yritysten ehdoilla. Nyt olisi aika kääntää katse niin, että pienten ja keskisuurten yritysten ja ennen kaikkea kuluttajien etuja jatkosta puolustetaan sisämarkkinoilla voimakkaammin.